sarjoita, niin sitten oppii voittaa ja nyt joukkue on voittanut paljon ja sitä on itse luottamusta, että en mä niitä heikkouksia löydä, että siinä on kova joukkue ja viimeisiä. Kärpät Sport-ottelu päättyi 3-1 Kärpille. Nyt haastattelussa Kärppien päävalmentaja Lauri Marjamäki. Millainen vastus Sport oli tänään? No ei tarvi ihmetellä, miksi on kuntopuntarissa ihan kärjessä. Että erittäin kova vastus, niin kuin tiedettiin, että mitään ei saatu tänään ilmaiseksi. Ja kyllä meillä oli loistava ensimmäinen erä. Että Toivonen oli kyllä mies paikallaan siinä, että tietenkin 1-0 johdossa, mutta sitten en tiedä, meillä on ollut 2 aika kovaa peliä, aika isoja voittoja otettiin tiistaina ja torstaina, niin 3 maali hienosti tehty Humlin YV-porukalta, että se oli varmaan ratkaistaan sitten loppuviimeen. Ja me parina pelinä tullut 2 minuuttia ennen loppua tuo kavennus, mutta ollaan silti fiksusti hoidettu sitten loppuun niin kuin tänäänkin, että on siinäkin selkeästi kasvua. Ja 1 maali omiin ja 3 voittoa tällä viikolla ja oli isot pisteet meille. Kärpäthän on erittäin hyvä joukkue, laadukas joukkue ja se on hyvä vastus kaikin puolin. Meillä oli tietyllä tavalla mahdollista voittaa myös sitä, että sen huono eka jälkeen kanne oli vain 1-0. Valitettavasti ei saatu ylivoimalla maaliin ja sitten meillä oli se läpi ja 1-2-1 ja tämä on maanteko.